Moi, mä oon Sari ja mä tulin kertomaan sulle Jumalan rakkaudesta. Hänellä on hyvä suunnitelma sulle. Hän on luonut sut juuri sellaiseksi kuin sä oot. Hän rakastaa sua ja haluaa sun kanssa läheisen suhteen. Raamatun alkulehdiltä me luetaan, kuinka Jumala loi Eevan ja Aadamin, ensimmäisen ihmisparin tähän maailmaan. Ja heistä koko ihmiskunta, me kaikki ollaan polveuduttu. Heillä oli hyvä olla Edenin paratiisissa ja Jumala sanoi Aadamille, että saatte syödä kaikista paratiisin puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älkää syökö, koska sinä päivänä, kun sinä siitä syötte, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Näin Jumala laittoi luoduilleen rajat, koska hän halusi varjella ja suojella meitä. Eevalla ja Aadamilla oli hyvä olla paratiisissa, mutta kuinka ollakaan käärme tuli, joka kuvaa paholaista. Hän toi epäilyksen, onko Jumala todellakin sanonut niin. Ja sen jälkeen vihollinen tuli vielä valheen kanssa. Ette suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja niin Eeva nielaisi tämän koukun. Katsoi sitä kiellettyä hedelmää, joka näytti niin hyvältä ja herkulliselta, vaikka Jumala oli varoittanut, älkää syökö, älkääkä koskeko siihen, että te kuolisi, niin Eeva näki, että siitä puusta oli hyvä syödä ja että se oli ihana katsella. Ja suloinen puu antamaan ymmärrystä. Ja niin hän otti hedelmän ja söi ja antoi siitä miehellensä Aadamille, joka oli hänen kanssansa, ja hänkin söi. Vihollinen puhui täysin päinvastaista, mitä Jumala puhui. Aadam ja Eeva uskoi valheen ja teki vastoin Jumalan ohjetta, ja synti tuli sitä kautta maailmaan. Näin kävi ihmisen tottelemattomuuden tähden, ja tämä jatkuu edelleen. Me ollaan siinä samassa jatkumossa. Jumala oli sanonut, älä koske siihen, älä ota sitä, koska sillä on seuraukset. Tämä on totta tänä päivänä, kyse on synnistä. Synti houkuttelee ja kietoo, näyttää houkuttelevalta ja makelta, mutta kun sä teet syntiä, sulle tulee paha olo, sulle tulee likainen olo. Kadut sitä ja huomaat, mitä enemmän sä syntiä teet, sen kauemmaksi sä Jumalasta meet. Ja tuntuu, ettet sä koe Jumalan läsnäoloa missään, koska sä paadutat ja kovetat sun sydämen. Jumalalla on kuitenkin suunnitelma sun elämälle. Hän on luonut sut ja hän rakastaa sinua ja kaipaa yhteyttä sinun kanssa. Ja mä uskon, että ei ole sattumaa, että sä katot tätä klippiä tällä hetkellä. Raamattu sanoo roomalaisille 3:23, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Vaikka sä olisit kuinka paljon tehnyt pahaa sun elämässä, mutta kun sä käännyt Jumalan puoleen, niin Jumala antaa sulle armon, antaa sun synnit anteeksi, kun sä oot niitä pyytänyt. Mä ajelen tällä hetkellä paljon moottoriteitä ja etenkin pimeällä valkoiset yhtenäiset viivat siellä tien molemmissa reunoissa hohtaa, varoittaen sitä, ettei ajeta niiden viivojen yli, ettei käy huonosti. Ehkä sä oot elämässäsi
menossa siinä kohden, että näet sen rajan ja tiedät, että et voi mennä sen yli tai muuten käy huonosti. Ja mä sanon sulle tällä hetkellä, että pysähdy ennen kuin tulet katumaan sitä. Kuuntele sitä pientä ääntä sun sisimmässä. Palaa Jumalan tykö takaisin. Muista, kuinka Jumalan yhteydessä sulla oli hyvä olla, mutta synti tuli sun elämääsi ja se on lisääntynyt lisääntymistään. Ja sulla on nyt kaipuu sisimmässä. Tiedät, että tämänhetkinen elämäntyylisi ei ole oikein. Käänny Jumalan puoleen ja pyydä häntä tulemaan sun sydämeen. Pekka Simojoki laulaa laulussaan, että minä tulin sinua varten, jolla ei ole ystävää. Minä tulin sinua varten, saatan sinua ymmärtää. Minä tulin sinua varten, jota ihmiset pettivät. Minä tulin sinua varten, joka yössäsi nyyhkytät. Minä tulin sinua varten, joka yksin sairastat. Sillä sinä olet minulle rakas. Olen tähtesi kärsinyt. Sinä olet minulle rakas, ota minut vastaan nyt. Sinä olet minulle rakas, minä kannoin tuomion. Sinä olet minulle rakas, ovi taivaan auki. Mieti, miten rakastava Jumala on. Kaiken sen jälkeen, mitä me ollaan rikottu toisiamme ja Jumalaa vastaan, hän on valmis antamaan meille mahdollisuuden tulla hänen tykönsä. Hän rakastaa jopa meitä niin paljon, ettei pakota meitä mihinkään. Meillä on täysin vapaa tahto. Ja me voimme ottaa Jeesuksen vastaan sydämeen ja varmistaa näin pääsy hänen luokseen, kun elämä täällä maan päällä päättyy. Tai sulla on myös valinta kääntyä pois hänen luotaan. Meistä kukaan ei tiedä seuraavaa hetkeä elämässämme, milloin meidän elämä täällä päättyy. Varmista suhteesi Jeesuksen kanssa nyt, kun siihen on mahdollisuus. Sillä sä et menetä mitään, vaan päinvastoin saat sydämeesi rauhan ja levon. Ja tietoisuuden, että olet menossa taivaaseen silloin, kun elämäsi täällä maan päällä päättyy. Sä voit rukoilla tämän pelastusrukouksen perässäni, jos haluat ottaa Jeesuksen vastaan sydämeesi. Rakas Herra Jeesus, tule sydämeeni. Anna anteeksi kaikki minun syntini. Pese minut puhtaaksi. Vapauta minut. Jeesus, kiitos, että kuolit puolestani. Uskon, että nousit ylös kuolleista ja tulet jälleen takaisin minua varten. Täytä minut pyhällä hengellä. Anna minulle hätä niiden puolesta, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Halu oppia tuntemaan Jumalaa ja rohkeus kertoa Jeesuksesta muillekin. Olen nyt pelastunut. Olen uudesti syntynyt. Olen saanut anteeksi ja olen matkalla taivaaseen, koska Jeesus asuu sydämessäni. Ja Jeesuksen Kristuksen palvelijana mä sanon sinulle, että kaikki sun syntisi on anteeksi annettu. Muista aina kääntyä Jumalan puoleen eikä poispäin hänestä. Sillä hän rakastaa sinua ja hänellä on hyvä suunnitelma sun elämälle. Mä onnittelen tästä ratkaisusta sua koko sydämestäni ja sä oot nyt matkalla taivaaseen. Ja jos sä rukoilit tämän rukouksen, ja olet halukas juttelemaan Jeesuksesta jonkun uskovan kanssa, niin etsi paikallisseurakunta
ja mene käymään siellä. Mä toivotan sulle aurinkoista kevättä. Moikka!